Moikka! Mä oon Honki Maulla Joukantaista ja mä ajattelin vähän katsoa teidän kanssa tänään aurinkotervehdyksiä ja niiden eri variaatioita. Nyt ennen kuin lähdetään aurinkotervehdyksiin, niin on hyvä ehkä pikkusen lämmitellä kuitenkin sitä kehoa, niin tullaan aluksi ihan sinne lapsiasanaan, eli tullaan matolle polvilleen ja asetellaan isovarpaat yhteen, avataan vähän polvia ja lähdetään kävelyttämään käsiä eteenpäin. Hyvä. Ja nyt voi hakea vähän sieltä kyljistä pituutta. Laskee rintakehää, otsaa kohti mattoa. Muutama hengityskierros täällä. Haetaan semmonen hyvä, vähän normaali ja syvempi hengitystahti nenän kautta. Tuodaan kaikki aistit huomioon sisäänpäin. Laskeudutaan meidän tulevaan aurinkotervehdysharjoitukseen. Päästetään irti kaikesta ylimääräisestä. Ja samalla laskeudutaan matolle ja tähän hetkeen tulevaan harjoitukseen. Niin on hyvä muistuttaa itseään, että ei ole suorittamassa mitään. Tehdään kaikki omaa kehoa kuunnellen ja sen rajoja kunnioittaen. Mitään innoittavaa, pistävää, nopeata vihlumisia ja puutumisia ei saisi missään kohtaa tuntua. Tarvittaessa hienosäädetään asentoa tai peruutellaan sieltä kokonaan pois ja jatketaan sitten, kun kaikki on varmasti kunnossa. Alimmissa vatsalihaksissa on pieni aktivointi. Ja jokaisella uloshengityksellä keho painautuu alemmas kohti mattoa. Hyvä. Ja lähdetään sieltä ihan rauhallisesti nousemaan nelinkontin. Tuodaan kämmenet olkapäitten alle, polvet lantion alapuolelle. Sormet on vähän harallaan ja etusormet osoittaa eteenpäin. Keskivartalossa on edelleen se pieni aktivointi ja kädet työntää mattoa poispäin. Lähdetään liikuttelemaan selkää cat-cow-asanalla. Sisähengityksellä vatsa painuu alas, kasvot, katse nousee ylös. Ja uloshengityksellä selkä pyöristyy leukaa kohti rintaa, napaa kohti selkärankaa. Ja aina sisähengityksellä vatsa alas, kasvot, katse ylös, rintakehä aukeaa. Ja uloshengityksellä selkä pyöristyy, lapaluita kohti kattoa, häntäluuta jalkojen väliin. Ja muutama kierros ihan rauhassa oman hengityksen tahtiin. Ei ole kiire mihinkään. Koitetaan saada koko ranka liikkeelle. Ihan sieltä niskanikamista häntäluun päähän asti. Hyvä. Ja pysäytellään selkäneutraaliin asentoon. Nostetaan jalkaterät pystyyn. Otetaan hyvä sisähengitys, aktivoidaan keskivartaloa ja uloshengityksellä lähdetään alaspäin katsovaan koiraan. Työnnetään istuiluita kohti kattoa, painetaan kantapäitä alaspäin. Kädet selkä pitkinä suorina, niska rentona, napaa kohti selkärankaa. Työnnetään käsillä mattoa poispäin. Olkavarsia, olkapäitä voi vähän kääntää ulospäin pois korvista, että yläselkä olisi mahdollisimman leveänä. Kantapäitten ei tarvitse ylettää matolle, polvet voi olla vähän koukussa. Ja katse jalkojen välistä kohti takaseinää. Hyvä. Ja lähdetään tästä kävelyttämään jalkoja kohti käsiä. Tullaan eteen taivutukseen Uttanassanaan. Nyt kädet voi olla säärillä, nilkoilla, matolla, mihin ne ylettää. Selkä pitkänä. Niskahartiat rentoina. Ja uloshengityksellä tuodaan vatsaa, rintakehää, kasvoja alemmas kohti jalkoja. Polvissa voi olla vähän joustoa.
Hyvä. Otetaan vastakkaista kyynärpäistä kiinni ja keinutellaan vähän puolelta toiselle. Pää on siellä käsien välissä. Hyvä. Pysäytään liike, vapautetaan kädet. Koukistaa vähän polvia ja sisäänhengityksellä lähdetään rullaamaan ylös. Pää nousee viimeisenä ja hartiat pyörähtää taakse alas. Hyvä. Sitten tullaan sinne suht maton etureunaan, vuoriasanaan, tadasanaan. Eli jalat on lantion leveydellä. Juurrutetaan jalkapohjat matolle. Kaikki 4 kulmaa sieltä jalkapohjista. Kuitenkin niin, että se jalkapohjan kaari jäisi ilmaan. Hyvä. Reisissä on pieni sisäkierto. Vähän häntäluuta alaspäin. Napaa kohti selkärankaa. Ja päälaki kohti kattoa. Kädet siellä vartalon sivulla. Hyvä. Muutama hengityskierros. Ollaan tietoisia ihan jalkapohjista päälakeen asti. Hyvä. Lähdetään tästä sisäänhengitykseen nostamaan kädet ylös. Mulla on semmoinen tapa, että mä nostan ne itse sivukautta. Jos teidän hartioille olkapäälle tuntuu paremmalta nostaa kädet siitä etukautta ylös, niin nostakaa ihmeessä. Mutta lähdetään sisäänhengitykseen nostamaan kädet ylös kohti kattoa. Ja uloshengityksellä taivutetaan lantiosta alas. Kädet laskeutuu taas sinne, mihin ne ylettää. Sisäänhengityksellä nostetaan selkä suorana puoliväliin. Kädet voi olla joko sormenpäät matolla tai kädet voi nousta sinne vaikka säärille. Hyvä. Hyvä sisäänhengitys. Uloshengityksellä lasketaan kädet matolle ja astutaan oikealla jalalla jalka taakse ja toinen jalka taakse lankkuun. Jos lankku ei tunnu hyvältä, niin voi laskea polvet matolle. Hyvä. Otetaan hyvä sisäänhengitys. Ja uloshengityksellä tuodaan painoa eteenpäin. Lähdetään laskeutumaan kyynärpäät lähellä kehoa alas. Sisäänhengityksellä nostetaan rintakehä ylös kobra-asanaan. Kyynärpäät edelleen lähellä kehoa. Sille korkeudelle, mitä oma keho sallii. Ja uloshengityksellä lasketaan alas. Tullaan alaspäin katsovaan koiraan. Hyvä. Muutama hengityskierros täällä. Koko keho venyy. Hyvä. Ja lähdetään sitten kävelyttämään jalkoja taas eteen taivutukseen. Ja nostetaan sisäänhengityksellä selkä puoliväliin. Uloshengityksellä eteen taivutus. Ja sisäänhengityksellä rullataan ylös. Kädet nousee kohti kattoa. Ja uloshengityksellä kämmenet yhteen rintakehän eteen. Hyvä. Tehdään toinen kierros. Sieltä taas vuoriasanasta kämmenet yhdessä rintakehän edessä. Muutama hengityskierros. Ja sisäänhengityksellä kädet ylös. Uloshengityksellä eteen taivutus. Sisäänhengitys, selkä nousee suorana puoliväliin. Uloshengityksellä kädet matolle, astutaan ensin vasen jalka taakse ja sen jälkeen oikea jalka taakse lankkuun. Hyvä sisäänhengitys. Ja uloshengityksellä tuodaan painoa eteenpäin, laskeudutaan kyynärpäät lähellä kehoa alas. Sisäänhengitys kobra. Ja uloshengityksellä alaspäin katsovaan koiraan. Ja taas muutama hengityskierros täällä. Kädet työntää mattoa poispäin. Istuiluita kohti kattoa, kantapäitä alaspäin. Hyvä. Ja lähdetään sitten kävelyttämään jalkoja kohti käsiä. Tullaan eteen taivutukseen. Sisäänhengityksellä selkä nousee puoliväliin. Ja uloshengityksellä eteen taivutus. Sisäänhengityksellä rullataan ylös, kädet nousee kohti kattoa. Ja uloshengityksellä kämmenet yhteen rintakehän eteen. Hyvä. Siinä oli yksi versio, missä astuttiin jalat sinne taakse. Tehdään vielä toinen
tai seuraava versio niin, että hypätään jalat sinne taakse. Jos ei se hyppääminen tunnu hyvältä, niin älkää hypätkö, voitte edelleen astua ne jalat taakse. Ja mä näytän samalla chaturangan ja ylöspäin katsovan koiran. Eli kun lähdetään sieltä lankusta laskeutumaan alas, niin voi laskeutua myös vaan puoliväliin niin, että kyynärpäihin jäisi, no siitä on vähän eri koulukuntia. Jotkut sanoo, että kyynärpäät jää 90 asteen kulmaan. Toiset sanoo, että olkavarret on kylkien kanssa samassa linjassa. Mä sanon, että chaturanga laskeutuu siihen asti, että pystyisi vielä työntämään itsensä sieltä takaisin ylös sinne lankkuasanaan, mutta selkenee kohta, kun tehdään niin tarkemmin. Ja ylöspäin katsova koira taas sitten kobra-asanan tilalla, niin tarkoittaa sitä, että ikään kuin koko keho on ilmassa muuten, paitsi jalkapöydät jää sinne matolle. Hyvä, lähdetään kokeilemaan, miten meidän käy. Ja muistakaa kehoa kuunnellen, voitte aivan yhtä hyvin tehdä samalla tavalla kuin tehtiin äsken, mutta mä näytän tämän pikkusen haastamavan version. Eli sieltä taas vuoriasanasta. Lähdetään sisäänhengityksellä nostamaan kädet ylös kohti kattoa ja uloshengityksellä eteen taivutus. Sisäänhengitys selkä puoliväliin. Uloshengityksellä kädet matolle ja hyppylankkuun. Ja kyynärpäät lähellä kehoa laskeudutaan siihen asti, mistä pääsis vielä takaisin ylös. Ja sieltä sisäänhengityksellä ylöspäin katsovaan koiraan jalkapöydät jää matolle. Ja uloshengityksellä alaspäin katsova koira. Hyvä. Ja sisäänhengityksellä koukistaan polvia, katse nousee eteen, hypätään tai astutaan jalat käsien väliin. Sisäänhengityksellä selkä nousee puoliväliin ja uloshengityksellä eteen taivutus. Sisäänhengityksellä rullataan ylös. Kädet nousee kohti kattoa ja uloshengityksellä kämmenet yhteen rintakehän eteen. Hyvä. Eli kumpikin vaihtoehto on ihan yhtä hyvä omaa kehoa kuunnellen, mikä milloinkin tuntuu parhaalta. Yes. Ja sitten seuraava versio. Eli sama perusperiaate. Lähdetään sieltä vuoriasanasta. Ja sisäänhengityksellä kädet nousee ylös. Uloshengityksellä eteen taivutus. Sisäänhengitys selkä nousee puoliväliin. Uloshengityksellä otetaan matosta tukea ja astutaan oikea jalka taakse. Lasketaan polvi matolle. Edessä polvi linjassa, polvi ja varpaat osoittaa eteenpäin, nilkka ja polvi pystysuorassa linjassa keskenään. Ja sisäänhengityksellä nostetaan rintakehää katsetta ylös. Hyvä. Uloshengityksellä kädet matolle, taaempi polvi nousee ilmaan, viedään toinen jalka taakse ja laskeudutaan kyynärpäät lähellä kehoa alas. Sisäänhengityksellä kobra ja uloshengityksellä alaspäin katsovaan koiraan. Muutama hyvä syvä sisään- ja uloshengitys täällä. Hyvä. Ja seuraavalla sisäänhengityksellä astutaan oikea jalka taas eteen. Tällä kertaa vasen polvi laskeutuu matolle ja nostetaan rintakehää katsetta ylös. Hyvä. Kämmenet matolle ja astutaan jalka takaa eteen. Selkä nousee suorana puoliväliin. Uloshengityksellä eteen taivutus. Sisäänhengityksellä rullataan ylös. Kädet nousee kohti kattoa ja uloshengityksellä kämmenet yhteen rintakehän eteen. Ja äsken tehtiin oikealla jalalla kumpikin askellus, niin sitten tehdään vasemmalla jalalla toinen kierros. Sisäänhengityksellä kädet nousee ylös. Uloshengitys eteen taivutus. Sisäänhengitys selkä puoliväliin. Uloshengityksellä matosta tukee. Vasen jalka taakse, polvi matolle ja rintakehä nousee ylös. Uloshengityksellä kädet matolle. Viedään jalka taakse, laskeudutaan kyynärpäät lähellä kehoa alas. Sisäänhengitys kobra. Uloshengityksellä alaspäin katsovan koiran.
Muutama hengityskierros. Ja sieltä vasen jalka käsien väliin. Taaempi polvi laskeutuu matolle, avataan rintakehää. Ja ponnistetaan toinen jalka eteen. Selkä nousee puoliväliin. Ulos hengityksellä eteen taivutus. Sisähengityksellä rullataan ylös, kädet nousee kohti kattoa. Ja ulos hengityksellä kämmenet yhteen rintakehän eteen. Hyvä. Sitten siirrytään seuraavaan versioon. Eli tullaan taas sinne maton etureunaan. Haetaan vuoriasana. Pyöräytään hartiat taakse. Selkä pitkänä, vähän häntäluuta alaspäin. Pieni aktivointi keskivartalossa ja kruunu kohti kattoa. Hyvä. Muutama hengityskierros. Haetaan hengityksen avulla yhteys kehoon. Hyvä. Ja sieltä sisään hengityksellä kädet ylös kohti kattoa. Voi tehdä pienen taakse taivutuksen. Ja ulos hengityksellä eteen taivutus. Sisäänhengitys, selkä nousee suorana puoliväliin. Ulos hengityksellä hyppy tai askel lankkuun. Ja kyynärpäät lähellä kehoa alas. Sisäänhengitys kobra. Ja ulos hengityksellä alaspäin katsovaan koiraan. Ja muutama hengityskierros täällä. Napaa kohti selkärankaa, istuiluita kohti kattoa. Hyvä. Sisäänhengityksellä nostetaan oikea jalka taakse ylös, kantapäätä kohti kattoa. Kädet työntää mattoa tasaisesti poispäin. Hyvä. Ja ulos hengityksellä lähdetään tuomaan painoa eteenpäin. Vasemman jalan kantapää nousee ilmaan. Koukistetaan polvi kohti rintakehää, paino siirtyy koko ajan eteenpäin ja tuodaan oikea jalka matolle käsien väliin. Taaempi jalka on siellä pitkänä suorana, jalkaterä pystyssä. Hyvä. Keskivartalosta tukee ja sisäänhengityksään nostetaan ylös. Polvi pysyy linjassa, polvi ja varpaat eteenpäin, nilkka ja polvi linjassa keskenään. Taaempi jalka pitkänä suorana. Ja nostetaan rintalasta ja katsetta ylöspäin. Kädet on aktiiviset sormenpäitä myöten. Alimpia kylkiluita vähän sisään ja ylös. Hyvä. Ja ulos hengityksellä tuodaan kädet matolle. Viedään jalka taakse alaspäin katsovaan koiraan. Voi jäädä joko tähän, hengittää muutaman kerran, tai ulos hengityksellä tulla lankkuun ja laskeutua alas. Sisäänhengityksellä kobra. Ja ulos hengityksellä ollaan taas alaspäin katsovassa koirassa. Ja muutama hyvä hengityskierros täällä. Hyvä. Sieltä seuraa sisäänhengityksellä vasen jalka taakse ylös, kantapäätä kohti kattoa. Paino käsillä tasaisesti. Ja ulos hengityksellä tuodaan jalka käsien väliin. Taaempi jalkaterä jää pystyyn, edessä polvi linjassa, jalka vahvana ja sisäänhengityksellä nostetaan hallitusti ylös. Kädet nousee kohti kattoa, avataan rintakehää. Ja ulos hengityksellä voi vielä antaa lantion laskeutua alemmas. Alimpia kylkiluita sisään ja ylös. Häntäluuta kohti mattoa. Ja ulos hengityksellä tuodaan kädet matolle. Viedään taas jalka alaspäin katsovaan koiraan ja joko jäädään tähän tai ulos hengityksellä lankkuun ja alas. Sisäänhengitys kobra ja ulos hengityksellä alaspäin katsovaan koiraan. Alaspäin katsovan koiranhan on ollut tarkoitus olla lepoasana. Jos ei se vielä sieltä tunnu, niin jonain päivänä. Aina voi tarvittaessa laskea polvet matolle, tulla hetkeksi aikaa nelinkontiin, jos siltä tuntuu. Hyvä. Sisäänhengityksellä koukistaan polvia
Ja hypätään tai astutaan jalat käsialua. Selkä nousee suorana puoliväliin ja ulos hengityksellä eteen taivutus. Sisähengityksellä rullataan ylös, kädet nousee kohti kattoa. Ja ulos hengityksellä kämmenet rintakehän eteen. Hyvä. Sitten tehdään vielä yksi vaihtoehto. Nyt huomaatte jo varmaan, että miten voi ainakin pikkusen helpottaa sitä itselle varioimista näistä aurinkotervehdyksissä. Ja näitähän löytyy sitten eri variaatioita ihan pilvin pimein, mutta mitä siellä niiden kaikkien alaspäin katsovien koirien välissä tapahtuu. Mutta tehdään tosiaan vielä yksi versio ja aloitetaan taas sieltä maton etureunasta. Jalat on lantion leveydellä, haetaan rauhassa vuoriasana, tadasana. Mä teen tällä kertaa chaturangan ja ylöspäin katsovan koiran. Te voitte tehdä ihan rauhassa semmoisen version siitä alasmenosta, kun haluatte. Polvet voi laskea matolle, voi tulla ihan alas asti. Ja sitten voi tehdä sen kobraasena, pujangasena. Hyvä. Ja sieltä sisähengityksellä kädet ylös. Pysäytetään kädet tänne. Tarkistetaan, että hartiat ei nouse korviin. Otetaan hyvä sisähengitys ja lähdetään uloshengityksellä tuoliasanaan, utkatasanaan. Istutaan vähän kuin tuolille. Varpaat, polvet osoittaa eteenpäin, selkä on pitkänä ja uloshengityksellä voi antaa lantion laskeutua alemmas. Hyvä. Sisähengityksellä suoristus, uloshengityksellä eteen taivutus. Sisähengityksellä selkä nousee suorana puoliväliin. Uloshengityksellä tuodaan kädet matolle ja astutaan oikea jalka taakse. Käännetään vähän taaemmajalan varpaita ulospäin. Edessä oleva polvi on koukussa. Ja sisähengityksellä nostetaan ylös. Soturi 1. Haetaan rintakehästä kaarta. Polvi pysyy linjassa. Hyvä. Sisähengityksellä suoristetaan. Uloshengityksellä tuodaan kädet matolle. Käännetään taaemmajalan varpaat eteen ja viedään jalka taakse lankkuun. Ja kyynärpäät lähellä kehoa alas. Sisähengityksellä rintakehä nousee ylös. Ja uloshengityksellä alaspäin katsova koira. Muutama hyvä syvä sisään- ja uloshengitys täällä. Ja sisähengityksellä koukistaan polvia, katse nousee eteen, hypätään tai astutaan jalat käsialua. Selkä nousee suorana puoliväliin. Uloshengityksellä eteen taivutus ja sisähengityksellä rullataan ylös, kädet nousee kohti kattoa. Pysäytetään sinne. Tiputetaan hartiat alas. Otetaan hyvä sisähengitys ja uloshengityksellä utkatasana. Häntä luuta alaspäin. Napaa kohti selkärankaa. Polvet varpaat eteenpäin. Ja sisähengityksellä suoristetaan. Uloshengityksellä eteen taivutus. Sisähengitys, selkä nousee puoliväliin. Uloshengityksellä matosta käsillä tukee ja astutaan vasen jalka taakse. Ja taas käännetään vähän vasemman taaemmajalan varpaita ulospäin. Saadaan kumpikin jalkapohja matolle. Ja sisähengityksellä nostetaan soturi 1. Haetaan taas rintakehästä kaarta. Alimpia kylkiluita sisään ja ylös. Kumpikin jalkapohja tiukasti matolle. Hyvä. Sisähengityksellä suoristetaan. Uloshengityksellä kädet matolle ja astutaan jalka taakse lankkuun. Kyynärpäät lähellä kehoa alas. Sisähengitys, rintakehä nousee ylös. Ja uloshengityksellä alaspäin katsova koira. Hyvä.
Sisähengityksellä polvet koukistuu, hypätään tai astutaan jalat käsien luo. Sisähengitys, selkä nousee puoliväliin. Uloshengityksellä eteen taivutus. Sisähengityksellä rullataan ylös, kädet nousee kohti kattoa. Ja uloshengityksellä kämmenet yhteen rintakehän eteen. Hyvä. Lasketaan kädet alas. Vuoriasana. Hyvä. Yes. Siinä oli muutama vaihtoehto, oli vähän perinteisempää, sitten oli muutama variaatio aurinkotervehdyksistä. Kiitos kun olit mukana ja nähdään taas. Namaste.